Saksan kielen substantiivit ovat joko maskuliineja eli der-sukuisia, neutreja eli das-sukuisia tai feminiinejä eli die-sukuisia. Jos tehdään yhdyssanoja, yhdyssanan viimeinen osa määrää aina sanan suvun. On joitakin sukusääntöjä, jotka helpottavat, ettei jokaisen sanan kohdalla aina tarvitse miettiä, minkä sukuisesta sanasta on kyse. Maskuliineja eli der-sukuisia ovat miespuolista henkilöä tarkoittavat sanat der Mann sekä miespuoliset tai miehekkäiksi kuvitellut eläimet der Hahn, der Bär. Vuorokauden ajat der Morgen, viikonpäivät der Sonntag, kuukaudet der Juli, vuodenajat der Frühling ja ilmansuunnat der Norden. Automerkit der Mercedes, alkoholijuomat der Wein, ER, EUR ja OR-päätteiset tekijän nimet der Schüler, oppilas ja ER-päätteiset kansallisuudet der Spanier, espanjalainen. Useimmat yksitavuiset verbin vartalosta muodostetut substantiivit besuchen vierailla saadaan der Besuch vierailu. Useimmat e-päätteiset elollista olentoa tarkoittavat sanat, jotka ovat niin sanottuja heikkoja maskuliineja. Jos tämä käsite on vieras, löytyy näistä heikoista maskuliineista myös oma kielioppivideo. Der Finne, suomalainen, der Löwe, leijona. Jos sana päättyy tiettyihin kirjaimiin, ovat substantiivit, tässä tapauksessa numerossa 8, der-sukuisia. Neutreja eli das-sukuisia ovat nuoret eläimet, das Junge, pentu, useimmat metallit, das Gold, infinitiivistä eli verbin perusmuodosta muodostetut substantiivit, das Leben, elämä, Leben elää sanasta. Hien ja lain päätteiset diminutiivimuodot eli pienennysmuodot, das Mädchen, tyttö, das Fräulein, neiti. Alkuiset kollektiivisanat, das Gebirge, vuoristo. Sekä seuraavilla johtimilla muodostetut sanat. Feminiinejä eli die-sukuisia ovat naispuolista henkilöä tarkoittavat sanat die Frau ja naaraseläinten sanat die Stute. Useimmat kaksitavuiset e-päätteiset kasvia tai ei-elollista olentoa tarkoittavat sanat die Birge, koivu, die Schule, koulu. Verbin vartalosta T-johtimella muodostetut sanat die Fahrt, faaren sanasta. Ja jos sana päättyy taas tiettyihin kirjaimiin, ovat substantiivit die-sukuisia.